Jep. No, yes. Yes. Sait sen. No, hyvä. Sait. Kiitos. Miksi tuo vilkkuu tässä? Siksi kun se on päällä, se kuva nyt liikaa. Jee! Hyvä Tino! Se oli osuma. Voinko kerrata? Yes. Voin? Älä myrkit. Hei, minä kerron tällä. Sullekin. Yes ja yes ja hyvä. Jee! Hienosti. Tää on palkinnolla. No joo, katsotaan mitä keksit. Jätkit mennään vaikka ottaa.